No niin, tervetuloa tänne keskustan virtuaaliseen tupailtaan, arvon katsojat. Me olemme täällä keskustan ja maaseudun arkiston tiloissa täällä Apollon kadulla Helsingissä. Ja ennen kuin tässä esittelemme arvon vieraat, niin kun olemme arkistossa, niin pieni pätkä. Voitte siellä kotikatsomassa arvailla, että mistä tämä pieni lyhennys, lainaus on otettu. Kuuluu tähän illan teemaan tämä lainaus. Näin se kuuluu. Valtio ja kunnat ovat ajautuneet taloudelliseen kriisiin. Valtion ja kuntien mahdollisuudet ylläpitää nykyisen laajuista hallintoa ja palvelurakennet ovat käyneet mahdottomaksi. Tässäkin tilanteessa valtion ja kuntien on turvattava se, että kansalaiset saavat välttämättömiä koulutuksen, terveydenhuollon sekä lasten ja vanhustenhuollon peruspalveluja. Vakavin uhka peruspalvelujen säilymiselle on, ettei julkista taloutta tervehdytetä riittävän nopeasti. Jos välttämättömiä ratkaisuja siirretään tulevaisuuteen, seurauksena on valtion ja kuntien hallitsematon velkaantuminen, mikä puolestaan johtaisi jo lähivuosina palveluiden romahtamiseen. Luottamushenkilöt ja kuntalaiset löytävät yhdessä kunnan viranhaltijoiden kanssa ratkaisut oman kunnan tulevaisuuden turvaamiseksi. Hyvin ajankohtaista tekstiä tähänkin päivään, mutta tämä ei ole keskustan viime syksyn kuntavaaliohjelmasta tai tämän päivän aivan teksteistä, vaan tämmöisestä vapaampi kunta, vapaampi ihminen keskustan kuntavaaliohjelmasta vuodelta 1992, eli yli 20 vuoden takaa. Alustuksena tähän iltaan niin voimme todeta, että hyvin ajankohtainen pätkä oli kuntien tilanteeseen, jota tänäkin päivänä eletään. Eli me puhumme tänään kunnista, kuntauudistuksesta ja varsinkin kehyskunnista osana kuntauudistusta. Ja varsinkin erityisseikkana sitten nämä hallituksen esillä pitämät ja ehkä voisi sanoa tuolla kulisseissa jo koko ajan eteenpäin menevät pakkoliitostoimet, joita hallitus haluaisi itselleen. Voisiko sanoa, että antaa tai säätä. Mutta sitten tällä pienellä johdannolla niin mennään itse asiaan ja esitellään meidän vieraat. Meillä on Tapani Tölli, kansanedustaja ja keskustan aluekuntatyöryhmän puheenjohtaja. Hyvää iltaa kaikille. Voisiko sanoa, että kaikkien tuntema. Sitten meillä on Marja Engman Hollolasta, kunnanvaltuutettu. Ja Marjalle ensimmäinen kysymys. Ja voit siinä pikkusen laajemminkin itseäsi esitellä, jos haluat, niin minkälainen kunta Hollola on, ja muutamalla sanalla siitä katsojille tuossa selväksi. Että. No niin, minä olen siis ensimmäisen kauden kuntavaltuutettu Hollolasta. Hollola on päijäthämäläinen kehyskunta ihan siinä Lahden kupeessa. Ja se, mikä meillä on niin kuin semmoista vähän erikoistakin, niin me olemme tämmöinen reikäleipäkunta, eli me sijaitsemme kahden puolen vesijärveä ja Lahden kaupunki niin kuin erottaa tämän Hollolan kunnan toisistansa. Eli Hollolassa puhutaan tämmöisestä kuin maakansa ja vesikansa. Itse asun täällä vesikansan puolella. Ja Hollola on kaikin puolin mukava kunta. Hollola on elänyt niin kuin näiden lamavuosien jälkeen aika lihaviakin vuosia ja meillä on hyvät palvelut ja ne ovat sitä edelleenkin. Kipeitä päätöksiä ollaan jouduttu tekemään ja aika lailla semmoinen kuntalaisten yhteinen tahto on se, että kunta säilyisi itsenäisenä. Se, että me olemme kehyskunta siinä Lahden kupeessa, niin me olemme silti hyvin halukkaita tekemään yhteistyötä muiden kuntien kanssa. Me koemme, että se on tässä tilanteessa tärkeää. Se, että mikä se suuri haaste tulee olemaan, on se, mikä muillakin kunnilla, että Hollolaltakin loppuu rahat. Ja jotenkin niin kun tässä uutena valtuutettuna koen hyvin haastavaksi sen asian, että
että ensin me teemme hyvin tällaisia kipeitä säästöpäätöksiä, jotta me saamme tämän itsenäisyytemme niin kuin pidettyä, ja sen jälkeen meidät mahdollisesti ajetaan vielä tällaiseen pakkoliitokseen naapurikuntien tai kunnan kanssa. Joo, kiitoksia. Siinä tulikin kattavasti, mistä puhutaan, kun puhutaan Hollolasta. Täällä Risto Lahti on laittanut pahamaineinen kermankuoria kunta. Tuossa katsoi Hollolan kuntaveroprosentti, se on 20,75 ja melko korkea. Voiko sanoa näin, että ehkä jollain tavalla tämän kermankuoria kunnan tittelin, niin jollain tavalla ehkä. No, voi olla, että se on jossain vaiheessa voinut vähän siihen suuntaan ollakin, mutta ei toki se ole tänä päivänä sitä. Että kyllä Hollola tekee erittäin vastuullisia päätöksiä ja se, että onhan meilläkin velkataakka kannettavana. Toki se on hyvin paljon pienempi kuin sitten keskuskunnalla, joka on Päijät-Hämeessä Lahti, Lahden kaupunki. Tässä nyt ollaan vähän tämmöisessä hankalassa dilemmassa, kun keskuskunta on kovin velkainen ja kehyskunnat ei niinkään velkaisia. Että hyvin mielenkiintoisia aikoja elämme ja täytyy käydä niin kuin syvällisiä keskusteluja, että kuinka tästä eteenpäin. Kyllä. Mä olen siis Hannu Tiusanen ja ennen kuin Tapanilla on tuossa puheenvuoron ja Helsingin keskustanuorella toiminnanjohtajana ja Kangasniemellä tuolla Etelä-Savossa kunnan valtuutettu, että sillä tavalla tätä kuntakenttää tulee nähtyä ja tuossa Tapanin aluekuntatyöryhmässä jäsenenä myös. Sen verran itsellä tätä kuntakokemusta. Mennään sitten ihan tähän itse asiaan. Kuntauudistus on päällä ja voi sanoa aina ajankohtainen näinä päivinä. Tässä Marjalta ensin kysyä ja sitten haluatteko kumminpäin, että Marjalta ensimmäinen sellainen kuntapäättäjän näkökulma ja sitten päästetään Tapani vähän laajemmasta näkökulmasta ehkä irti, että missä mennään kuntauudistuksessa teidän mielestä tällä hetkellä ja noin Hollolan näkökulmasta katsotaan? No, meillä mennään siinä, että selvitetään sitä, että onko meidän kunnallamme halukkuutta lähteä neuvottelemaan mahdollisista kuntaliitoksista ja edellinen valtuuston kokous ilmaisi hyvin selkeästi sen äänin 29-14, että meillä ei ole neuvotteluhalukkuutta tällä hetkellä. No niin, hyvää iltaa kaikille. Hannu kysyi, että missä mennään kuntauudistuksessa tällä hetkellä, jos sen sano yhdellä sanalla, niin metsässä. Kyllä tämä on melkoinen kaos, tämä koko prosessi. Tänä päivänä on puhuttu kuntien tehtävien vähentämisestä ja säästöistä. Kestävyysvajen paikkaamisesta ja korjaamisestahan sälytetään kuntien kontoille melkoinen osa. Yli 2 vuotta kuntien toiminta ja kuntien luottamushenkilöiden ja viranhaltijoiden pääpainopiste on ollut siinä, että pitäisi valmistella kuntaliitoksia. Ja varsinainen päätehtävä, kehittäminen, palveluiden kehittäminen, niiden hoitaminen ja järjestäminen, se on jäänyt sivuun. Energia sekä henkisesti että taloudellisesti on keskittynyt näihin. Hallituksen kuntauudistuksen tavoitteena tuntuu siltä, että itse tarkoituksena rakenne sinänsä. Mikään tutkimus ei osoita, että tavoiteltava 70 kunnan rakenne olisi tehokas, tuloksellinen, saati sitten kansanvallan näkökulmasta toimiva. Jos pelkistää hallituksen kuntauudistuksen tavoitteen, se voi hyvin lyhyesti sanoa, että jo kun tähän liittää tämän sote-uudistuksen, että se on 3 asiaa. Kaikki valta keskuskaupungeille, kaikki kehyskunnat liittykööt keskuskaupunkeihin, ja alle 20 000 asukkaan kunnilla ei olisi olemassaolo-oikeutta. Tämä on semmoinen perustavoite, jolloin meillä olisi 2-tasoinen hallinto valtakunnassa, olisi niin sanotusti vahvat kunnat ja valtio. Maakuntatasoa ei olisi, tämä merkitsisi rajua keskittämistä. Tähän minä haluan sanoa nyt selkeästi, ei tämä toteudu. Ei tämä toteudu.
sen tämä päivänkohtainen tilannekin osoittaa sen. Me varmaan tänä iltana keskustellaan tästä pakkoliitosuhkasta ja siihen liittyvistä asioista, mutta haluan tässä jo todeta sen, että aikataulu on yksinkertaisesti niin, että tämä hallitus ei tee yhtään pakkoliitosta. Tämä hallitus ei tee yhtään pakkoliitosta. No se jää sitten sen merkittävän talven 2015 mielipidetiedustelun jälkeen nähtäväksi, tekeekö uusi hallitus sen sitten. Aika näyttää, mikä on sen hallituksen voimasuhteet. Mutta nyt eletään melkoisessa sekasotkussa koko tämän kunta- ja sote-uudistuksen tilanteessa. Nyt on yli 2,5 vuotta toimittu, niin nyt tähän vaiheeseen sitten otettiin tämä pakkoliitosuhka, niin se nyt oli aika yllättävä ja erikoinen, ja varsinkin kun tämä hallitus ei sitä tee. Mutta katsotaan myöhemmin sen perusteita tässä ja mitä se tarkoittaa ja mitä se ei tarkoittaisi. Kyllä, mennään kohta siihen pakkoliitospykälään niin sanotusti, mutta kun puhutaan kehyskunnista, niin se on aina tietysti hyvä määritellä, mitä me tarkoitetaan kehyskunnalla. Tämä hallitushan käyttää nykyiset kaupunkiseutukäsitettä, että molemmilta, että miten te näette että mikä on kehyskunta kautta kaupunkiseutu. Hallituksella on tietyt määritelmät siihen, mutta miten te näette? No, minä näen sen sillä tavalla, että on keskuskunta, jossa on väestömäärä suurempi ja sen ympärillä on muita kuntia, jossa on sitten väestömäärä pienempi. Ja sitten nämä haluttaisiin saada yhdeksi tai useammaksi kokonaisuudeksi. Minä vähän vierastan tätä kehyskunta-keskuskunta vastakkainasettelua. Minä en pidä siitä laisinkaan sen takia, että minä keskustalaisena koen niin, että meillä on myös niin paljon annettavaa näille keskuskunnille. Ja tässä kuntarakennelain valmistelun yhteydessä, niin tämä on mennyt vähän tämmöiseen kaupunkimaaseutu vastakkainasetteluun, johon sen ei pitäisi mennä, koska sillä vähän vinoutetaan nyt sitten taas sitä niin kuin asiaa, mitä me olemme myöskin tuolla kaupunkiyhteisöissä tekemässä, että keskustan mallihan on tällainen niin kuin kaikkia hyödyttävä malli. Se hyödyttää niin keskuskuntia kuin kehyskuntiakin. Kuntarajoja siirtämällä me emme ratkaise yhtään mitään, vaan meidän täytyy tehdä niitä rakenteellisia uudistuksia johonkin muuhun kuin kuntarajojen muuttamiseen. Et kunnat voivat pysyä itsenäisinä. Tämä talouspuoli on niinku selvitettävä, se, että mitä tehtäviä kunnille laitetaan, ja se olisi niinku kuntien ja valtion välinen asia, että millä tavalla niinku nämä peruspalvelut saadaan hoidettua. Tietysti on tärkeää se, että lähipalvelut toimii, ja sitten yhä edelleen haluaisin tässä muistuttaa siitä, että tämän kaiken niinku keskiössä on kuntalainen, se on ihminen, joka elää normaalia arkea. Että se on vähän hankala, kun puhutaan näistä tämmöisistä rakenteista ja suurista lakimuutoksista ynnä muista, niin tavallinen kuntalainen on ihan täysin pyörällä päästään, eikä niinku ymmärrä edes, että mitä tämä tarkoittaa. Ihan turhaa vastakkainasettelua tehdään näiden kehyskuntien ja keskuskaupunkien välillä ja vielä enemmän sitten muiden kuntien ja keskuskaupunkien välillä. Kaikki kunnat tarvitsevat toisiaan ja tässä pitää pystyä näkemään yhteinen intressi. On aivan selvää, että tulevaisuudessakin tapahtuu kuntaliitoksia, mutta aina niihin pitää olla perustelut. Ei se ole mustavalkoinen asia, mutta ei se ole se ensisijainen keino. Mikään tutkimus ja analyysi, kansainvälinen vertailu ei tue tätä ajatusta, mikä nyt hallituksella on. Mitkä on sitten kehyskuntia, niin miten se täsmälleen määritellään, että hallitus on tässä rakennelaissa käyttänyt näitä tiettyjä kriteereitä, joissa on yhdyskuntarakenne ja työpaikkaomavaraisuuspendelöinti ja niin edelleen. Jos katsoo sitä, mitkä ovat niiden hallituksen kaavaileman pakkoliitosuhan kohteena, niin siinä on ainakin 61 kuntaa.
mutta se on sitten toinen asia, mikä realisoituu ja mikä voisi teoriassakaan realisoitua. Mutta sitten vielä se, mistä tämä perusero keskustan ja hallituksen välillä johtuu, perusnäkemysero, se johtuu siitä, että meillä on erilainen käsitys siitä, mikä on kunta. Keskustan näkemyksen mukaan kunta on ihmisten yhteisö. Se on kansanvallan keskeinen kulmakivi, jota kautta ihmiset voivat vaikuttaa yhteisiin asioihin, omaan asuinympäristönsä asioihin, osallistua päätöksentekoon. Ei se ole mikään mekaaninen elin eikä palvelutehdas, vaikka tehtävän on järjestää palveluja. Kuntalainen ei ole ensisijaisesti hallinnoinnin kohde eli objekti, vaan se on subjekti, tekijä, vastuunkantaja, päättäjä. Ja siinä se ei ole vain hallintoalamainen, kuntalainen. Ja siinä on se suuri ero, mikä meillä on erityisesti kokoomuksen kanssa. Ja tämä heijastuu sitten moneen muuhun asiaan. No vielä kehyskunnista. Niitä pidetään kermankuorioina ja mitähän kaikkea tässä on löydetty, mutta kannattaa esimerkiksi tutustua esimerkiksi Tampereen yliopistossa Lotta-Maria Sinervon tutkimuksiin, jossa käydään läpi näitä kehyskuntien asioita ja että kuoriiko ne kermaa vai ei. Siinäkin on osittain mielikuva. Mutta sitten voi olla joitakin tilanteita, mutta ei se ole tämän kuntakeskustelun ydin. Niissä varmaan tarvitaan jos tulevaisuudessakin jotakin liitosratkaisua, mutta ei nyt jumiuduta tähän, kun ydinasia on ihminen ja palvelut. Ja tämä kuvio ei, mitä nyt hallitus kaavailee, ei ratkaise. Ja tämähän osoittaa myös sen, että hallituksella ei osoitettavissa mitään laskelmia näkemystensä tueksi, ja he sanovat, että tällä se kestävyysvaje suurelta osalta korjataan. Ja kuitenkin kirjallisen kysymykseeni niin ei tullut muuta vastausta, että ei pystytä osoittamaan mitään pitäviä laskelmia. Se on tyhjän päällä heillä. Kyllä, ja vielä kun tähän päästään, vielä meidän tähän illan oikein ytimeen, eli tähän pakkokuntaliitoksiin. Niin Tapani, selitätkö vielä, että mistä tämä hallitus on nyt tämän pakkokuntaliitoskortin? Sehän perustuu tähän elokuun lopussa hyväksyttyyn kuntarakenne- tai rakenneuudistusohjelmaan. Kerrotko vielä niille katsojat, jotka ei tiedä sitä, niin vähän taustoja siitä. No pakkoliitos on ollut keskustelussa koko hallituksen ajan ja hallitusohjelma vaiheessa jo. Ja kokoomus on halunnut pakkoliitoksia ottaa keinona käyttöön koko ajan. Miksi tämä otettiin budjettiriihessä? En oikein ymmärrä sitä logiikkaa, mutta se on enemmän, minusta siinä on pelottelutarkoitus, koska tämä hallitus ei sitä pysty toteuttamaan, mutta he ilmeisesti uskovat, että tuleva hallitus olisi heidän näkökulmastaan niin viisas, että se tätä käyttäisi sitten. Mutta kyllä tätä pakkoliitosmahdollisuutta sorvataan nyt lainmuotoon, mutta onnistuuko se, on toinen asia. Siinä on erittäin suuria perustuslaillisia ongelmia. Esimerkiksi se, että voiko ja missä määrin yhdyskuntarakennekriteeriä käyttää pakkoliitoksen perusteena ja miten se tarkkarajaisesti, täsmällisesti määritellään, mitkä olisivat ne kriteerirajat, joissa tämä kynnys ylittyy. Eihän ole kysymys silloin palveluista, niiden rahoittamisesta, vaan yhdyskuntarakenteesta. Miten sitä voi käyttää pakkoliitoksen perusteena? Rakennelaki pitäisi avata, ja siinä on pakkoliitokset rajattiin tiukasti näihin talousasioihin. Toinen asia, joka on hyvin vakava, on se, että on vedottu tähän alueelliseen kansanäänestykseen, jolloin se keskuskunnan asukkaat käytännössä voisivat päättää, että naapuri liitetään meihin. Ei silloin kansanvalta toteudu. Meillä pitää muistaa, että meillä on kuntalaisten itsehallinto, joka on oikeastaan enemmän kuin kunnallinen itsehallinto. Tämä kyllä hallitus on tässä asiassa tosissaan, että otettiin tämä pakkokortti käyttöön, mutta nyt on kuitenkin
syytä, sanon vieläkin sen, että tämä hallitus ei pysty toteuttamaan ensimmäistäkään pakkoliitosta, ei riitä yksinkertaisesti aika. Sitten molemmille nopea kysymys, onko pakkoliitos koskaan hyvä? Selkeä yksinkertainen kysymys. Onko tuota näkemyksiä? Me emme elä pakkoyhteiskunnassa ja pakolla ei koskaan saa kestävää, mutta onhan tämä mahdollistaa meidän nykyinen lainsäädäntö semmoisessa tilanteessa, jos kunta joutuu taloudelliseen ahdinkoon, joka on äärimmäinen tilanne ja sitten on kuntalaisten palvelut todella vaarassa, niin siinä on useampi vaiheinen se tilanne, niin se on se ainoa, mutta ei minusta pakkoliitoksia tule käyttää, ei se tule koskaan hyvää tulosta. Onhan meillä käytetty menneinä vuosikymmeninä 70-luvun alussa on viimeiset pakkoliitokset tehty. Ja meidän yhteiskuntajärjestelmäämme ei tämmöiset pakkotoimenpiteet pitäisi kuulua. No niin, minäkin vastaan yhtä lyhyesti kuin Tapani tuossa. Hollolassa järjestettiin tällainen kuntalaisäänestys tuossa 2-3 vuotta sitten. Silloin selvitysmies Soininvaara selvitti sitä, että Päijät-Hämeeseen muodostuisi mahdollisesti yksi tällainen suuri kunta, ja Hollola sitten halusi sitä kuntalaisiltaan kysyä. Ja äänestyksen tulos oli yli 80% se, että Hollola haluaa säilyä itsenäisenä. Mielestäni meillä kuntavaltuutetuilla ei ole oikein muuta mahdollisuutta kuin kunnioittaa sitä kuntalaisten mielipidettä ja toimia sillä tavalla. En minä koe ainakaan, että tällaisen demokraattisen päätöksen yli käveltäisiin ihan törkeästi. Nyt sitten oli se niin kuin pakkoliitos tai ei, niin sitä olen miettinyt myös näin uutena kuntavaltuutettuna, että hallituksen taholta pudotetaan niin kuin tällaisia suuria asioita meille kuntavaltuutetuille ratkaistavaksi. Ja mehän teemme sen päätöksen sitten esimerkiksi tästä kuntaliitoksesta. Hallitus ei kanna siitä vastuuta. Me kannamme sen vastuumme paikalliset niin kuin päättäjät. Ja sellaista vastuuta me emme halua kantaa, koska se olisi väärä päätös. Vielä tästä kuntaliitoksesta, että Suomessahan on nyt vajaan 10 vuoden aikana kuntien lukumäärä vähentynyt yli 100. Ja ne liitokset on tehty vapaaehtoisesti. Kuntalaiset ovat ja kuntien päättäjät näin päättäneet. Ei se ole mustavalkoinen asia, mutta tässä ei tule käyttää pakkoa. Ja sitten jos kunnista tehdään liian isoja, maakunnan kokoisia, eivät ne ole enää kuntia. Tai sitten tehdään kunnasta niin laaja, niin se tulee, voi sanoa, että epäkunta. Meidän kannattaa katsoa myös Ruotsin puolelle. Siellähän terveydenhuolto on maakuntatasolla. 70-luvulla tehtiin laaja kuntareformi. Sen reformin jälkeen siellä onkin käynyt niin, että kuntia on tullut lisää. On näitä muodostettuja suuria kuntia jaettu. Ja siellä on noin 290 kuntaa, siis 290 kuntaa, en muista tarkalleen. Mutta viime vuosinakin on vielä jokunen kunta jaettu, eli on perustettu uudelleen. Ja ei siellä, meillä kaavaillaan 70 kuntaa, niin kyllä ollaan nyt aivan eri maailmassa. Että jonkunlainen tämmöinen faktaperuste pitäisi olla käytössä ennen kuin mutta tässä ei olekaan, vaan tässä onkin tiettyjä poliittisia tarkoituksia. Ja silloin siksi tämä ontuu niin pahasti. Tapanilla on tuo mikki, niin ja puhuit faktoista, niin muutama fakta. Sä oot myös perustuslakivaliokunnassa, eikö näin? Kyllä. Tuossa tuolta voit lukea ruudultakin, niin puoluetoimistoon tuli kysymys, mitä perustuslaillisia ongelmia tähän pakkoliitoskorttiin sisältyy. Voin kommentoida. Tuossa alussa mainitsinkin, että voi ensinnäkin rakennelain avaaminen pakkoliitosta varten, kun se on jo linjattu viime kesänä hyvin tiukasti,
ja selkeästi ja tarkkarajaisesti, niin ei ole jo lähtökohtaisesti ollenkaan ongelmatonta. Mutta se, että hallituksen kaavailussa pakkoliitoksen perusteena olisi yhdyskuntarakenne, niin se on aika vaikeasti perusteltavissa, että sillä perusteella pitää kunta liittää toisensa. Se ei suoraan liity palveluihin. Ja sen määritteleminen hyvin tarkkarajaisesti ja objektiivisesti ei ole kovin helppo. Eikä sitä voi tehdä, että laissa määrätään, että nämä ja nämä kunnat liitetään. Koska näissä on oltava myöskin tietynlainen yhdenmukaisuus. Tätä en ole nähnyt, koska tämä esitys ole valmiina, miten he aikovat tämän määritellä. Toinen asia on sitten se, että jos sitä käytetään tätä kansanäänestystä, niin alueellinen kansanäänestys on hyvin ongelmallinen perustuslain näkökulmasta. Niin, että ison keskuskunnan asukkaat päättäisivät ympäristökuntien liittymisestä. Eli jos tässä olisi kansanäänestys sitova. No sitten tähän liittyy vielä se, että tämä prosessuaalinen näkökulma, eli jotta päästäisiin tähän pakkoliitoskuvioon, niin sitähän edellyttäisi tämä erityinen kuntajakoselvitys. Ja sen erityisen kuntajakoselvittäjän pitäisi päätyä sitten tekemään esitys. Ja sitten vasta edettäisiin tämän prosessin kautta pikkuhiljaa tähän pakkoliitosasetelmaan. Mä palaan vielä tähän aikataulun sen verran, että kun tämä prosessi olisi sitten vaikka nyt teoriassa kuvitella, että tämmöinen syystä tai toisessa menisi läpi, niin ei tämä hallitus kerkiä yksinkertaisesti tekemään sitä. Ja minä en usko, että tuleva hallitus tekee niitä. Ainakaan näillä kallupluvilla. Niin jos keskusta on mukana, niin se hallitus ei tee pakkoliitoksia. Näin juuri. Tässä on tullut Tapanilta paljon faktaa. Otetaanpa täältä yksi ruudulta kommentti sen alimmaisena, että kokoomus sanoo, että kunnilta loppuu paukut, ellei liitoksia synny. Mistä niitä lisäpaukkuja tulee? Ei ole kertonut kukaan. Tämä voisi Marjalle tulla sitten seuraava kysymys. Mä otan täältä vielä. Puoluetoimisto oli tullut myös sähköpostilla muutamia kommentteja ja kysymyksiä nyt tähän alustukseksi, ennen kuin sitten tähän muutamalla sanalla sitten voit kommentoida. Tänne on tullut puoluetoimisto jo tämmöinen kommentti. Käyn sen tässä läpi. Ei varsinaista kysymystä sisälly tähän, mutta mielestäni ei ole tarpeeksi kiinnitetty huomiota siihen, että nämä ympäristökuntien liittämiset ovat pääasiassa syntyneet kaupungin halusta kasvaa suuremmiksi, eikä niinkään palveluiden tarjoamisesta kaikille. Nyt kaupungit haluavat säilyttää omat palvelunsa, mutta karsivat niitä heti liittyvistä heikommista kunnista. Tässä käydään suuruuskilpailua kaupunkien kesken. Miten näet tämän? Onko tämä kehyskuntien liittäminen vielä pakolla niin keskuskaupunkeihin, niiden keskuskaupunkien kanssa etu vai osaatko sitä näin niin kuin kehyskaupungin ihmisenä kuvailla? Arvioida. No, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoinkin, niin mielestäni tämä on viety niin kuin tavallisen ihmisen arjesta hyvin kauas tämä koko keskustelu ja tämä koko asia. Ja kun puhutaan tällaisista yhdyskuntarakenteista ja hallintohimmeleistä ynnä muista, joista tavalliset niin kuin ihmiset eivät sillä tavalla käsitä, eivät heidän tarvitsekaan niistä käsittää, niin tämä asia menee hyvin tällaiseksi abstraktiksi. Ja itse toivoisin, että keskusteltaisiin niin kuin enemmän konkretiasta ja näistä palveluista ja sellaisista, mitkä kiinnostaa tavallisia ihmisiä. Ja keskustahan on lähtenyt todellakin siitä, että niin kuin Tapanikin sanoi, että kunta on ihmisten yhteisö ja siellä täytyy niin kuin toimia nämä palvelut ja kaikki muukin, että asuminen on hyvää ja ihmiset etsii koko ajan laadukkaampaa elämää ynnä muuta. Ja se ei niin kuin tavallaan niin kuin sido kuntarajoihin, ei niin kuin positiivisessa eikä negatiivisessa mielessä.
Ja kun nämä kehyskunnat ovat, niin siellähän on sitten maapinta-alaa, johon voi rakentaa omaa kotitaloa, jota suomalaiset sitten taas haluavat toteuttaa omaa unelmaansa, asua lähellä kaupunkia omakotitalossa. Ja näin ollen sitten näistä kehyskunnista on tehty tavallaan niin kuin tämmöisiä syntipukkeja, kun he tällaista laatua pystyy asukkailleensa tarjoamaan. Ja sitten tulee nämä ongelmat, että kuka maksaa ja miten asioita hoidetaan. Mutta tietysti se, että kunnille on tullut niin paljon lisää tehtäviä ja se, niin kuin se talousongelmat on syntyneet sen vuoksi. Ja niissäkin kunnissa, joissa ollaan niin kuin eletty vielä suhteellisen hyvin, niin nämä asiat ovat konkretisoituneet. Edelleen niin kuin haluaisin korostaa sitä, että kehyskuntia ja keskuskaupunkia ja maaseutua ja kaupunkia ei vastakkaan aseteltaisi. Suuri kysymyshän tässä kaiken kaikkiaan on se, miten sosiaali- ja terveydenhuolto ja nimenomaan terveydenhuolto järjestetään. Ja se, kun me muistamme, että tämän sosiaali- ja terveydenhuollon menot ovat monessa kunnassa reilusti yli puolet kaikista menoista. Ja siihen liitämme sivistystoimen, niin silloin puhutaan yli 70%. Ne muut on paljon pienempiä osia ja kysymys on se, että miten nämä palvelut järjestetään. Ja se terveydenhuollon palveluiden järjestäminen on se suuri kysymys. Ja se ei ratkea näillä pelkästään näillä kuntarajojen siirroilla. Ja tämä nyt olisi pitänyt lähteä liikkeelle näistä palveluista. Ja tähän keskusta on esittänyt selkeän ratkaisumallin. Tämä kotikunta-maakuntamalli, ja sanottiinpa sitä sitten millä nimellä tahansa, niin luo sen pohjan. Ja tähän me olemme nyt ottaneet esille, että samalla liitetään tähän tämä rahoitusuudistus. Silloin jos se toteutetaan näillä periaatteilla, niin kunnat pystyvät keskittymään sitten näihin elinvoimakysymyksiin ja käyttämään päätösvaltaa siihen, mihin kuntien pitää keskittyäkin. Tässä pitää muistaa aina, mistä on perimmältään kysymys. Sitten, että loppuuko rahat, että kyllä liitoksia tuleeko rahat loppuun. Meille esimerkit osoittavat, että ei se auringonpaistetta pelkästään tuo se liitoskaan. Että ei se raha lisäänny sillä liitoksella, jos ei toiminnot muutu aivan oleellisesti tehokkaammaksi. On kysymys niistä prosesseista. Hienosti sanottuna, miten ne johdetaan ja hoituvat. Tässä kun Tapani otti tämän kotikunta-maakuntamallin, niin olemme täällä arkistossa, niin toinen pieni arkistopätkä. Tässä arkisto on tehnyt hyvää taustatyötä tämän tilaisuuden taustottamiseksi. Minulla on tässä pöydällä vuonna 1972 kokoomuksen pääaine kannattajan nykypäivän numeroja. Jokainen voi tulla tältä arkistossa katsomaan, että tämä on totta, mitä mä seuraavaksi sanon. Eli kokoomus on vuonna 1972 kuntavaalien aikaa ollut sitä mieltä, että kuntauudistusta on vapaaehtoista tietä edistettävä. No ei siinä vielä mitään, mutta seuraava kohta on, että maakuntaitsehallinto on toteutettava siten, että maakuntien tehtäväksi ensivaiheessa tulee sairaalatoimi ja maakunnan suunnittelu. Näin ollut kokoomus on linjannut vuonna 1972. Ja Tapanille sit jatkokysymystä kotikunta-maakuntamallista pureudutaan nyt siihen, kun keskustalta tässä männäviikolla tuli tämä sote-rahoituksen lyhyt vastaus siihen. Ihan täällä on katsojakysymys tullut, voi Tapani lukeakin sen sieltä. Niin ihan tämä kiteytysti, että mikä tämä keskustan malli nyt siinä sote-puolella on. Tämmöinen pikku sivuharppaus tehdään, mutta se nyt tässä varmasti ihmisiä kiinnostaa. Terveydenhuollosta kattaen perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon ja vaativa sosiaalitoimi, niin
siinä olisi nyt sitten laajemmat hartiat, eli rakennettaisiin lähtökohtaisesti nykyisten sairaanhoitopiirien pohjalle. Ja se organisaatio vastaisi näiden palveluiden järjestämisestä. Ja miten sitten ne palvelut tuotetaan, niin tässä pitää erottaa se järjestäjä ja tuottaja. Että se ei aina ole sama. No tämä edellyttää myös sitten säädöspohjaisia tai säädöksiä siitä, miten lähipalvelut hoidetaan. Eli saatavuudesta ja saavutettavuudesta, jotta esimerkiksi nykyisissä kuntakeskuksissa terveyspalvelut toimii jatkossakin. Ja oleellinen kysymys tässä on sitten se rahoitusjärjestelmä. Olisi yksi rahapussi, joka, eli se on silloin tällä maakuntatasolla. Ja kuntien valtioosuudet näiltä osin sitten keskittyisivät tähän. Ja kunnat antaisivat sen omarahoitusosuuden, joka on laskennallinen. Silloin me päästäisiin pois tästä hirveän voimakkaasti heilahtelevasta aiheuttavan laskutusperiaatteesta. Ja tähän kokonaisuuteen liittää myöskin sitten, kun päästään tähän yksikanavaisuuteen, eli nämä Kela-korvaukset. Ja tämä, miten tämä tulisi edetä, niin tässä se ei rysäyttämällä mene, vaan tässä tarvitaan myös kokeiluja. Meillä on joitakin maakuntia, jotka olisivat aika valmiita tähän. Nyt on Keski-Suomessa omasta aloitteesta maakunta linjannut hyvin tähän suuntaan. Ja on monia muitakin maakuntia, jotka voisivat hyvin tähän lähteä. No se turvaa vakiintuneen rahoituksen ja silloin tätä koko prosessia pystyy johtamaan toisella tavalla tehokkaasti kuin nyt. Me joudumme tulemaan vähemmällä rahalla toimeen mitä menneenä vuosina ja siitä on kysymys, että saadaan tämä toimii mahdollisimman tehokkaasti. Nyt meidän kannattaa tässä mielessä ottaa joiltakin osin mallia Ruotsista, joissa terveydenhuolto on maakuntatasolla. Ja kunnat sitten keskittyvät siihen, mikä kunnan tehtävä sitten oleellisesti on. Moniin elinvoimakysymyksiä kuntalaisten hyvinvointiin tässä mielessä. Ja silloin pystytään kuntapäättäjätkin päättämään oikeasta sillä lailla asioista, että ne todella päättää. Nythän esimerkiksi erikoissairaanhoidon osalta on todellisuudessa se, että päätetään vaan maksaa lasku. Eihän tämä valmis ole. Mutta tämä on periaatelinjaus ja on mielenkiintoista, että viime päivinä tästä on tullut erittäin myönteistä palautetta sen torstain jälkeen. Esimerkiksi oliko eilen Lääkäriliitto, muutamien lehtien pääkirjoitukset ovat sanoneet, että tätä kannattaa tarkemmin selvittää ja tutkia. On tämä aivan toisella lailla parempi kuin mikä hallituksen esitys. Isäntäkunta-renkikunta-mallista, että keskuskaupungit vastaisivat. Kyllä silloin pikkukuntien rooli on kyllä todella renkikunnan rooli siinä, sitten jos se toteutettaisiin. Nämä on ne todelliset linjavaihtoehdot. Nykytilanne ei ole vaihtoehto. Kyllä, mites Marjalle sitten tähän jatkokysymys, kun tässä on ollut, että kehyskuntia ei... Ehkä kannattaa liittää, tietysti jos kehyskunnat näkee sen parhaaksi, niin sitten tietysti kannattaa liittyä. Sitten on tämä meidän keskustan malli, minkä sä näkisit itse tuolla Lahden seudulla sit parhaaksi tavaksi hoitaa nämä ihmisten palvelut. No ehdottomasti näkisin parhaaksi Päijät-Hämeessä tämän keskustan kotikuntamaakuntamallin. Ja sitä kutsutaan myös tällaisena ruotsalaisena mallina, että jos se jollekin on niin suuri kynnys, että mistä tämä idea on täällä Suomessa lähtenyt, niin voidaan sitten vaikka laajentaa sitä Pohjoismaihin, että Ruotsissakin se on niin kuin hyvin käytössä oleva ja ihan toimiva systeemi. Näen myöskin niin kuin aika kummallisena sellaisen ajatuksen, että nämä toimivat sairaanhoitopiirit ja kuntayhtymät niin kuin jollain tavalla lakkaisivat olemasta ja se hallintorakenne tässä sote-puolella siirrettäisiin sen keskuskunnan niin kuin hallintaan. Että
minusta siinä ei ole niin kuin ajateltu sitä toimintaa ollenkaan, että siinä on ajateltu vaan taas tällaista demokratia niin kuin leikkausta, äänileikkausta siinä, että sikälikin se on minun mielestä tämmöinen politisoitunut malli enemmän kuin tämä keskustan kotikunta-maakuntamalli, joka on aika niin kuin tasa-arvoinen kaikkien kuntien kesken. Meillä Päijät-Hämeessä on hyvä Päijät-Hämeen sosiaali- ja terveyskuntayhtymä ja edelleen se on kustannustehokas ihan niin kuin valtakunnallisesti tarkasteltuna ja siellä on koko ajan uusia kehityshankkeita ja siellä yritetään kehittää kuntayhtymän toimintaa ja ongelmanahan sielläkin on, että kuntien maksuosuudet nousevat, ne johtuvat siitä, että terveydenhuolto ja lääketiede kehittyy edelleen ja tällaisista kysymyksistä, jotka on niin kuin tällaisia, jolle ei voida mitään. Mutta siinäkin tehdään koko ajan niin kuin tätä kustannustehokasta ajattelua ja näkisin kyllä ihan kummallisena asiana sen, että sellainen systeemi pitäisi romuttaa ja sitten siirtyä johonkin muuhun. Se olisi hyvin keinotekosta. Tässä hallituksen, eikä nyt pitäisi pelkästään haukkua hallitusta, mutta sanon kuitenkin, että mikä tässä on myös suuri ongelma. Tämä merkittävä, osalta keskeisin osa uudistuksesta, sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus, valjastettiin kuntarakennemuutoksen välineeksi. Tämä, joka on uudistus sinänsä, joka on keskeinen osa, niin siitä tehtiin väline. Ja sitä kuvastaa se, että tätä kuntauudistusta, tätä kuntarakennemuutosta oli tehty jo pitkään. Ja nämä kartat, jotka julkaistiin tammikuussa 2012, olivat lausuntokierroksella kunnissa, niin sitten syttyi lamppu, että niin, mutta se sote. Ja sitten käynnistettiin, nimitettiin ensimmäinen virkamiestyöryhmä, jolle annettiin muutama kuukausi aikaa. No, käymättä tätä historiaa läpi, mutta päivämäärät paukkuivat ja menivät yli ja nimitettiin uusia työryhmiä, isompia ja pienempiä. Ja vieläkin ollaan tässä vaiheessa. Jos tämmöistä uudistusta lähdetään tekemään sillä lailla, että sitä käytetään jonkun toisen asian välineenä, ei se onnistu, koska tämä on se itse juju ja tämä. Niin kuin ministeri Virkkunen sanoi, että meidän täytyy edetä kuntakylki edellä. Ei siitä tule mitään. Se on seurausilmiö. Ei tässä tarvita vallankumousta revoluutiota, vaan kuntarakenteesta ennemmin evoluutio. Eli se kehittymisen kautta sitten luonnollista tietä tapahtuu kuntarakenteessa muutoksia, eikä tässä pakkoja tarvita. Nyt on keskustan ainakin malli tullut selväksi. Muutama kysymys vielä tästä itse kattoaiheesta, eli kuntaliitoksista. Tänne on tullut ihan eksakti kysymys. Miten kuntaliitokset vaikuttavat lastensuojeluun, osaatteko sanoa tähän vastaus? Joo. Yritän osata vastata, koska olen alan ihminen. Minulla on toimin itse lastensuojelun parissa, siellä sijaishuollossa. Olen perhekotiyrittäjä. Kuntaliitokset vaikuttaisivat lastensuojeluun. Mä näen hyvänä tämän kotikunta-maakuntamallin ja siinä sen, että tällainen vaativa sosiaalityö siirrettäisiin todellakin sinne maakuntatasolle. Ja se, olen huomannut sen käytännössä, mä olen yli 8 vuotta tätä työtä tehnyt, että sellaiset asiat, mitkä siellä on niin kuin haasteita ja heikkouksia, niin ne pystyttäisiin korjaamaan nimenomaan tällaisella tämän asian niin kuin asiantuntijuuden keskittymisellä. Ja näin ollen nämä niin kuin pienet kunnat, jotka eivät tällä hetkellä enää selviydy näistä tällaisista vaativista sosiaalityön paineista, niin heillä olisi niin kuin tämmöinen niin kuin ammatillinen yhteistyö siellä leveämmillä harteilla. Että koen niin kuin sen suoranaisesti sen, miten kuntaliitokset vaikuttavat lastensuojeluun, niin varmaan se olisi ihan yhtä samanlaista kaaosta, mitä se on tälläkin hetkellä. Lastensuojelu on meillä tässä maassa murroksessa ja sitä
kehitetään ja sitä tuleekin kehittää koko ajan. Sitten tapaan niille näistä ennalta tulleista katsojakysymyksistä. Voiko Kuntaliitosta purkaa? No teoriassa kyllä. Mä juuri kerroin, että Ruotsissa on toistakymmentä kuntaa perustettu uudelleen, kun todettiin, että meni vähän överiksi, tehtiin liian isoja ja toimimattomia, niin tehdään sen kokoinen yksikkö, että se toimii ja on tehokas. Ja se vahvistaa juuri niitä asioita, mitä pitää, että se päätöksentekojärjestelmä toimii ja niin edelleen. Meillä ei ole uusia kuntia perustettu vuosikymmeniin. Sen sijaan näitä liitoksia on tapahtunut, mutta kyllähän teoriassa aina tämmöinen tietysti on mahdollista. Mutta se on, kun meillä on kuntalaisten itsehallinto, niin mikä on sitten se toimiva yksikkö? Tässä keskustelussa on nyt, kun tähän liittyy tämä kuntalain uudistus, joka on, voi sanoa, että kuntien toiminnan peruslaki, niin on tämä demokratia eli osallistuminen, kun joka tapauksessa kuntien koko on kasvava. Niin ja nykyisinkin monissa isoissa kunnissa pitäisi tätä paikallisdemokratiaa, voiko sitä sanoa kunnan osademokratiaa, kehittää. Ja me ollaan siinä aika lailla jälkijunassa monen muuhun maahan verrattuna. Esimerkiksi jos me katsomme Suur-Tukholmaa, niin se koostuu oikeastaan paristakymmenestä kaupungista tai osasta, joilla on aika paljon päätösvaltaa. Niin meillä lähdetään niin kuin nurinpäin. Ensinnä haluttaisiin tehdä jättikunnat ja sitten ruvetaan fundeeraa, että miten me saataisiin nuo ihmiset tähän mukaan. Ja meillä on tämä kuntarakenne, niin eikö lähdetä toisinpäin, että katsotaan mitä ne kunnat tekee yhdessä, että ei kielletä sitä kuntien välistä yhteistoimintaa. Nyt kun katsotaan näitä kehyskuntia ja kaupunkiseutuja, niin onhan jo paras hankkeen myötä tuli velvollisuus asumisen, maankäytön ja liikenteen osalta ja tehdä yhteistoimintaa, tiivistä yhteistyötä. Ja kyllä se niin on, että se yhden osan onnistuminen tulee yhteisen onnistumisen kautta, sehän on selvää. Mutta ei se aina tarkoita sitä, että pitää tehdä yksi kunta. Silloin tehdään koko maasta yksi kunta. Ahvenanmaa poikkeaa Suomesta, tästä Manner-Suomesta, kun niillä on itsehallinta. Sillä on vähän yli 28 000 asukasta ja 16 kuntaa, joista 9 alle 1000. Ahvenanmaan edustaja Elisabeth Nackler kysyi häneltä, että minkälaista reformia siellä tehdään, että ei meillä tarvitse liitoksia. Niin hän sitten hymyili ja sanoi, että niin, voihan se olla joskus niin, että Suomessa on 17 kuntaa, joista 16 Ahvenanmaalla. Eli ei siellä ole tarvetta, koska terveydenhuolto on maakuntatasolla, niin kuin nyt me keskustassa olemme ajatelleet tässä Manner-Suomessakin. Kyllä, Kuntaliitosta kun lähdetään tekemään, niin ehkä se taloudelliset säästöt on kuitenkin yksi niistä niin kuin tärkeimmistä asioista, miksi sitä lähdetään tekemään. Niin täällä on yleisökysymys ja tämä paljon puhututtaa tuolla kuntakentällä, kun itsekin päätöksiä tekee ja siinä naapurikunnassa Mikkelin seudulla on tuommoista kuntaliitosten niputusta tullut, niin tämä 5 vuoden irtisanomissuoja, näkemykset siitä, se on varsinkin aika ihmeellinen pykälä, jos niin kuin tätä kuntaliitosten niputusta tulee, niin se voi sitten siinä aina tulla 5 vuoden aika tavallaan aina siihen uudestaan, että näkemykset siitä, mitä mieltä olette tästä, pitäisikö poistaa vai onko se näin hyvä ja voisiko joku lyhkäisempi aika parempi? Tämä näyttää tästä keskustelu käyvän jonkun verran lämpimänä. Ja kyllähän se tämä ketjutus on ongelmallinen. Sen minä tiedän, että siinä vaiheessa, kun tämä 5 vuoden irtisanomisaika oli, niin pitkään oli käsittääkseni siinä puhuttiin 3 vuodesta. Mutta tästä ei kannata ruveta väittelemään. Minusta on se semmoinen, mutta tässä olisi perusteltua kuitenkin yhdessä katsoa eri osapuolten kanssa, mikä tämä merkitys on ja mitä tämä vaikuttaa. Ja sillä lailla, ettei tästä tulisi juupas eipäs, vaan mikä tämä todella on ja
mitä tämä vaikuttaa kokonaisuuteen. Onko Maria näkemystä? No, jos tälleen niin kuin ihan maalaisjärjellä sitä ajattelen, niin ajattelen, että miksi tällainen 5 vuoden irtisanomissuoja sitten kuntalaisilla tai kunnan työntekijöillä olisi. No tietysti meillä on kuntia, joissa suurin työnantaja on kunta itse, niin sitten sen ymmärtää taas niin kuin jollain tavalla niin kuin niissä tapauksissa. Jotenkin minun mielestä sellainen ydinkysymys myös on se, että millä tiedoilla me teemme tätä kuntauudistusta. Että jotenkin tuntuu, että kun näitä tällaisia konkretiasta kumpuavia kysymyksiä tulee esiin, niin niihin ei osaa oikein kukaan vastata, ei edes tämän prosessin alkuunpanijat. Että se on minun mielestä hyvin kummallista, että esimerkiksi ihmisiä mietityttää, että kenelle joku tämä kunnan kiinteistöomaisuus sitten siirtyisi tai mitä tapahtuisi tällaisissa esimerkiksi, jos joku sairaanhoitopiiri lakkaisi ja kuka ostaisi niitä rakennuksia tai mitä tapahtuu sinne ja tänne ja tuonne. Kyllä tämä toiminnallinen yhteistyö kuntien välillä tulisi olla niin kuin suurempaa. Minusta tuntuu, että nyt tässä tämän prosessin yhteydessä tämä toiminnallinen yhteistyö meni ihan seis. Et tällä hetkellä kunnat eivät ole niin kuin valmiita edes tekemään sitä toiminnallista yhteistyötä eikä keskustelemaan siitä tai sen tulevaisuudesta, kun on tämä vastakkainasettelu, että liittyykö sitten kunnat yhteen. Ja jollain tavalla sitä toiminnallista yhteistyötä vähän pelätäänkin, että onko se nyt sitten niin kuin ratkaisu tähän kysymykseen ilman näitä kuntaliitoksia, että aika ikävästi kahtia jakautuneina ollaan tällä hetkellä. Aivan. Otatko Tapani tuosta kiinni? Mä voin lukea tässä sen, miten keskustalaisten kuntapäättäjien tulisi suhtautua kuntarakenneselvitykseen. Voiko hallitus kostaa niille kunnille, jotka eivät suostu tekemään selvitystä liitoksista, ja samaan aikaan sanoa, että meillä on 7 minuuttia aikaa. Että tämmöinen tiivis. On syytä muistaa, että päätösvalta näissä asioissa on kunkin kunnan valtuustolla. Vaikka tehdään selvitys, niin selvityksen jälkeenkin liitytäänkö vaiko ei, päätösvalta on yksiselitteisesti kunnan valtuustolla. Nyt on sitten tästä selvityksestä syytä muistaa se, että rakennelaki, vaikka se selvitysvelvollisuus on astunut voimaan, niin milloin selvitys pitää tehdä, sitä ei ole vielä päätetty. Se päätetään vasta siinä vaiheessa, kun sote-järjestämislaki tulee eduskuntaan, ja se tulee aikaisintaan ensi keväänä. Ja siinä vaiheessa, kun tämä laki mahdollisesti on hyväksytty, sen hyväksymisen jälkeen selvityksen tekemiseen on aikaa vähintään 1,5 vuotta. Se on perustuslakivaliokunnan selkeä linjaus, ja näin jo menetellään. Ei se ole neuvottelukysymys, vaan se on perustuslakivaliokunnan tahtoa tässä on noudatettava. No nyt toinen asia, tämä ilmoitusvelvollisuus tämän marraskuun loppuun mennessä. On syytä todeta, että laissa se todetaan, ja tämä se ilmoitusvelvollisuus on, mutta sillä ilmoituksella ei ole mitään oikeudellista sitovuutta, eikä ministeriö tee sen perusteella mitään sellaista oikeudellisesti sitovaa päätöstä, joka vaikuttaa itse selvitysprosessiin. Selvitysvelvollisuus on, jos joku jättää selvittämättä, toteaa, että meillä on ihan selvää, niin mitä sitten? Tässä kysyttiin, että voiko kostaa? No minusta ei se kostoajatus kuulu suomalaiseen hallintoon. Ei siinä ole sanktiota, mutta laki lähtee siitä, että selvitetään. Ja selvityksessä hän on myös se toinen osa, eli vaihtoehto, eli tämä yhteistoiminta. Se on myös siinä kuntarakennelaissa sanottu. Ja selvityksestä on määritelty se, ne asiat, mitkä pitäisi siinä selvityksessä olla, mutta selvityksen laajuudesta ei sanota mitään, että onko se sitten 500 sivua vai 15, mutta kuitenkin, että selvitettäisiin. Mutta nyt on tilanne se, että kun sotesta ei ole tietoa, niin vaikea on sitten sanoa, kenen kanssa selvitetään.
sekään ei ole. Ja tähän hän otti oikeuskansleri kantaa. Oliko sulla tapaan joku toinen tuolla, oliko se Lauttasaari? No kysyttiin, että kysyttiin uuden kunnan perustamisesta, tässä kysyttiin, että voisiko Lauttasaari. Ei. Se on, kun meillä on kuntalaisten itsehallinto ja Lauttasaari on osa Helsinkiä, niin lauttasaarilaisten pitää keskustella siitä helsinkiläisten kanssa ja sitten, jos sitten halutaan jotakin, niin sitten pitää esittää siitä valtioneuvostolle, että meillä on tämmöiset suunnitelmat. Mutta tähän minusta liittyy oleellisena kysymyksenä se paikallisdemokratiakysymys. Millä lailla lauttasaarelaiset voivat lauttasaarelaisena vaikuttaa Helsingin kaupungin asioihin ja kehitetäänkö nyt osallistumisjärjestelmää ja vaikuttamiskanavia sillä tavalla, että päätöksentekoon todella pystytään vaikuttamaan. Helsingin kaupungissa on 7-portainen järjestelmä huipulta suorittavan työntekijän tasolle, niin siinä on aika paljon portaita ja siihen vaikuttaminen ei ole yksinkertaista. Viimeiset kysymykset, meillä on muutama minuutti. Marjalle, minkälaisena sä näet nyt Hollolan kunnan kuntalaisten tulevaisuuden, että katsotko iloisin mielin vai kenties luovuttaneena ja pettyneenä vai? Kyllä minä olen ihan toiveikas tässä asiassa, että meillä on hyvä maantieteellinen sijainti, meillä on yli 20 000 asukasta ja meillä on niin kuin ihan hyvä terve kunta. Ja selvitetään, jos täytyy selvittää, meille se on ihan selvää, Hollola pysyy itsenäisenä, ei siinä sen enempää selvitettävää tarvitse. Kyllä, ja Tapanille sitten päätöspuheenvuoro kuntakentälle terveisiä ja tietysti erityisesti meidän teeman mukaisesti kehyskunnan ihmisille, että niin kuin, mitä sä heille haluaisit sanoa tähän loppuun vielä? Minusta on tärkeää, että te katsotte kunkin kunnan toimijat siitä oman kunnan ja oman alueen näkökulmasta, mikä on yhteinen hyvä. Ja nyt ei ole kuitenkaan syytä minkäänlaiseen paniikkiin, eikä myöskään pelkoon siitä, että joku vie meidät johonkin, vaan katsotte rauhassa. Ja minusta on tärkeä kuitenkin keskustelu joka tapauksessa naapurikuntien kanssa. Kyllä se niin on, että se oman kunnan onnistuminenkin tulee yhteisen onnistumisen kautta, mutta ei ole syytä sellaiseen hätäilyyn. Kiitoksia. Tähän varmasti hyvä lopettaa. Kiitoksia Marjalle ja kiitoksia Tapanille ja kiitoksia tälle koko organisaatioonille täällä. Ja kiitoksia teille katsojat. Oliko Tapanilla vielä? Ei muuta kuin hyvää syksyä ja luottavaista tulevaisuutta kaikille. Kyllä tästä selvitään. Kiitoksia ja tähän lopetamme tämän virtuaalisen tupaillan. Seuraavaan sitten marraskuussa sitten on keskustan sivuilla ja sähköposteihin tulee ja näin poispäin. Mutta hyvää illan jatkoa ja syksyn jatkoa sinne kotikatsomoihin. Kiitos.